astrologisen viikkokatsauksen pariin. Näin astrologiaa tutkivana, tai ja me kaikki, jotka sitä tutkitaan, niin ollaan hyvin tietoisia siitä, että nyt tapahtuu jotain sellaista, jonka näiden kuvioiden perusteella ehdottomasti kuuluu tapahtua. On menossa iso mullistava ajanjakso, joka oli nähtävissä jo aikoja sitten ja jonka semmoinen kriittinen ajankohta osuu koko lailla tarkalleen siihen hetkeen, kun jo viime vuoden puolella oli selkeästi nähtävissä, että tähän maaliskuuhun osuu tällainen iso, tärkeä ajankohta. Ja kun tiedetään, että sen kuuluu olla tällä tavalla, niin se huomattavasti rauhoittaa mieltä, rauhoittaa tunnelmaa, ja sitä sen ehdottomasti nyt kuuluukin tehdä. Mutta tutkitaan vähän, mitä tällä hetkellä on menossa. Että viime viikolla jo Mars aloitti tämän prosessin tekemällä yhtymää Jupiterille, ja nyt sitten maanantaina Mars tekee yhtymää Plutolle ja säilyy kyllä tiukasti tuossa yhtymän tuntumassa läpi koko viikon. Ja samalla kun Mars nyt etenee, niin se lähestyy Pluton ja Saturnuksen keskipistettä ja tekee sitten huhtikuun puolella vielä yhtymää Saturnukselle. Ja tämä nimenomaan tämä aikaväli tästä hetkestä tuonne huhtikuun 5.–6. päivän tietämille, niin tämä aikaväli on jotenkin niin astrologisesti äärimmäisen kriittistä ja tehokasta, että nyt tapahtuu, maailmalla tapahtuu tosi paljon. Sinällään korona ja ulkona liikkumiskiellot ja siitä johtuva tällainen taloudellinen sekaannus, hajaannus ja oikeastaan väistämätön tällainen lamakausi johtuen siitä, että niin valtava määrä yrityksiä joutuu lopettamaan toimintansa. Paljon palkkoja jää saamatta kaikista elvytystoimista huolimatta. Se prosessi, joka nyt lähtee liikkeelle, on pitkä. Ja paljon riippuu siitä, että mitä maailmalla, mitä valtiot tekee, mitä EU tekee, mitä USA tekee tämän asian kanssa, nimenomaan tämän kansalaisten rahoituksen kanssa. Että tässä on kysymys isosta, ihan valtavasta muutoksesta ihmiskunnan elämässä astrologisesti, että puhutaan lyhimmällä aikavälillä sellaisesta 100 vuoden periodista, jolloin ei ole nähty mitään sellaista kuin mitä nyt ollaan kokemassa. Maailmansodat mukaan lukien, niin kuvio näyttää siltä, että nyt ollaan jo jonkun vielä suuremman muutoksen äärellä. Ja saattaa olla, tai siis vielä palaan tähän, että kuinka suuri merkitys tämän hetken ratkaisuilla on, koska ne vaikuttaa vuosien päähän. Ja me nyt katsellaan tässä ihan rauhassa, että mitä nyt sitten oikein todellisuudessa on tapahtumassa, mitä me käytännössä on tapahtumassa. Me nähdään se kyllä uutisista ja voidaan seurata päivä päivältä. Ja tämä kukaan ei tiedä, että miten tässä käy ja minkälainen todellisuus tästä nytten tulee. Ja meillä itse asiassa ei ole kovin suurta mahdollisuutta näihin konkreettisiin päätöksiin vaikuttaa, että sen tekee jotkut toiset tahot, ne jotka on tuolla vallankahvassa kiinni. Ja joku on sanonut, että nyt on menossa 3. maailmansota. Ja olen kyllä hyvin pitkälle samaa mieltä, että talouden ja maailman hallinnan 2 erilaista voimaa taistelee tällä hetkellä keskenään. Ja nyt me voimme toivoa parasta sen suhteen, että tällainen inhimillinen voima voittaa. Ja sen eteen me tietysti voidaan kaikki tehdä valtavan paljon. Ja se mitä me voidaan tehdä, niin on olla tietoisia tästä ajasta, seurata
tapahtumia, seurata mitä tapahtuu Suomessa, mitä tapahtuu maailmalla, mutta rauhallisesti. Mieluummin ei ihan hirveästi kannata ottaa rankkaa kantaa asioihin. Totta kai voi aina sen mielipiteen ilmaista ja niin mun mielestä pitääkin. Kyllä mielipiteen voi sanoa, mutta ei taistelumentaliteetilla. Mielenkiintoisia asioita tällä maailmalla todellakin tapahtuu nytten. Voi kysyä tai miettiä, ihan tosissaan voi miettiä, että mikä ihmeen idea tällä koronaviruksella oli tulla justiin nyt. Miksi se aiheuttaa näin valtavan paniikin? Miksi rajat suljetaan? Ja mitä kaikkea tähän rajojen sulkemiseen oikein liittyy? Miksi Euroopassa on menossa USA:n valiojoukkojen harjoitus, jonka aikana siellä on noin 30 000 amerikkalaista sotilasta, 3000 erilaista panssariajoneuvoa, lentokoneita, hävittäjiä. Et mikä onko näillä joku yhteys keskenään? Ja mun mielestä nämä asiat aina jotenkin linkittyy keskenään ja pian kyllä se tässä nyt nähdään, että mitä tapahtuu. Mulla itsellä on semmoinen kuva, että on tapahtumassa hyviä asioita ja että kaikki tämä vie kohti semmoista tasapainoista tilaa ja mä uskon, että tämä eristäytyminen, joka nyt on menossa, niin sellaisenaan tekee ihmisille ja ihmiselle hyvää. Tietenkin se stressi, joka tulee taloudellisista syistä, niin se ei ole koskaan kiva. Mutta tämä semmoinen uudenlainen rauhallinen olotila ja arvojen uudelleen määrittäminen, sen katsominen, että mikä on tärkeää, mistä oikein pitää, että varmasti löytyy valtava määrä hyvää monen ihmisen elämään kaikesta tästä. Ja se on tärkeintä. Sitä kannattaa miettiä, se kannattaa niin kuin huomata ja siitä kannattaa olla kiitollinen siitä, millä tavalla se oma elämä tässä vaiheessa muuttuu. Ja sillä tavalla me pystytään osallistumaan tähän laajempaan energeettiseen kokonaisuuteen ja rauhoittamaan tätä ilmapiiriä. Toki rauhoittamaan ihan henkilökohtaisessa elämässä, mutta rauhoittamaan myöskin laajemmassa mielessä. Ja tosiaan tämän astrologian kanssa seuraillaan tietysti tilannetta tässä viikoittain. Ja nyt jokainen voi sitten seurata tietysti myöskin omalta kohdaltaan ja omalta kartaltaan, että se, kun maailma kokonaisuudessaan muuttuu, niin väistämättä, niin kuin me nyt tiedetään konkreettisesti, suurin piirtein jokaisen ihmisen elämä on muuttunut enemmän kuin ehkä 3 kuukautta sitten kukaan olisi voinut uskoa, että oma elämä muuttuu näin paljon. Ja nyt se on muuttunut, poikkeuksetta kaikilla. Ja näin nämä energiat ja planeettasyklit ja elämän syklit tulee enemmän näkyväksi kuin pitkään aikaan on tullut. Nyt tiedetään, että tällainen valtava muutos on todella tapahtumassa ihmisten elämässä, myöskin valtioiden elämässä ja ehdottomasti myös Suomen kuvioissa. Suomella on aika hieno etsikkoaika tehdä jotain erityistä tässä todellisuudessa, mutta katsotaan mitä se on ja kuinka hyvin se onnistuu. Tällä erää kiitos kun katselit ja kuuntelit. Me palaamme asiaan jälleen viimeistään viikon kuluttua. Moikka!